No niin, terve taas kaikille, se on Fintrollers täällä. Niin, oikeastaan. No niin, nyt meillä on taas aloitus tästä tulevasta kanavasta. Ja nyt on nyt vähän aikaa pimeänä, mutta koska facecamia ei ole, kuvattais sillä. Näitä V-logeja ja kaikkea muuta sontaa. Ja joo, mutta kiva näköinen. Jos ette tiedä mikä toi meidän kuva tossa on, niin se on Jeff the Killer. Joo. Ja sitten lisäksi tuolla ootas. Jos et oo kuullut Jeff the Killerin tarinaa, niin katsokaa se, kirjoitatteko vaan. No mä laitan se tohon johonkin tuon sen linkin, niin sit saatte katsoa siitä, että mitä se mikä se on. Kerrotaan vaan Jeff the Killerin tarina. Ja sit se löytyy siitä. Ja se kirjoittaa Jillä. Jeff. Jeff. No mä kirjoitan sen sit tohon noin. Eikä sitten laiteta kommentteihin, että kysytään, että miten se kirjoitettiinkaan. Jos ette nähneet, niin kattokaa video uudestaan. Se on meidän puolesta ensi kertaan morjens.